poljettava sorvi, 1930. Mitä sinä sorvaat? Joo, teen tämmösen aihio ensin, pitää sua tarkalleen tämä 19 milliä siitä. Mm-hmm. Sitten mulla on kierrepakka, niin mä teen kierre. Joo, niin tämä on semmoinen puukierre ja tämmöisen nyt on. No niin, tämä ei ole nyt mihinkään, vaan tämmöisiä näytösjuttu, mutta onhan ne ennen vanhaan tehnyt sitten noita ruvipuristimia on tehnyt, ja kaikkea työkaluissa ja vaikka missä ollut sitten noita puukierreitä. Kyllä.
Joo, kohta se rupesi sopia siihen kierteen kuiraan. Vitsi, kun tuohon tuli jaettua oksa tuolta. Se on vähän mitenkä se tuossa repäässöä siinä. Joo, tämä alkaa tästä kohta olla valmis. Tuolta pitää vielä vähän. Oi, jo valmis, se onhan tähän kierrettä kohti. Joo, sepä olisi siinä. Ai. Tuoretta puuta on niin tuossa. Käy tuossa kohta, kun tullaan koko ruumiin. Se
pitäisiköhän tuosta tehdä sitten vähän isompi. Isompi tuote, joo. Se on tarkka, pitää olla 31 milliä justiin. No ei se muuten kierre tule, jos ei ole tarkka. Niin. Niin. Tarkka pitää olla. Lämpimiä piirakoita olisi siihen. On. Ja kahvi. Tuossa on nuo oksat on niin pahoja. Niin semmonen. Kierroja puita. Joo, kierre olisi tarkoitus tuossa kohta tehdä.
Ihan tuossa, niin kuin käsivä. Ihan niin kuin käsivä. Tuossa tein tuota nyt tuo ahjon sorvasi jo, niin tuolla pakalla ostettu tarkoitus. Se on tuoretta se puu, niin se on vähän ikkiä. Mm. Mutta koivu on se mutteri, mutta se on tuoretta se. Se kierre. Sama on, mutta no niin, kyllä, kyllä. Nämä on tässä sitten tuolla vanahalla pakalla. Sitten on hommasin uusia niitä pakkoja. Tämä on siis niissä tänne. Niin, ihan jopa perää tuolla. Ihan tuutta ikinä. Sitten on näillä tehty, että se vastaa vastapäivästä. Tuolla kanssa. Eikä tähän ei ole enää niin tämmöistä käsihommaa, niin tosiaan ei sen taitajia ole. Niin, kyllä. Ja tähän ei tämä sähköhinta ole vaikuttu tähän niin hirveästi. Kierro, että ei tajat tulla. Aika paljon lenkuttaa. Kyllä. Niin, lenkuttaa tulla. Ei, sitä tulee hitto. Niin, mä pitää tehdä toinen, ohempi sitten. Niin, se on. Tässä nyt on ollut hyvä, että tehdä tuo pakko. Vähän tuo. Tuokin tää tällä sen verran. Suurempi se tuoli, mitä kädit kädessä asti. Niin just, niin voisi olla. Otetaanpa uusi tuolla. Tässä ei ole noita oksia. Se on tuo aika suuri. Lenkuttaa. Joo, mulla olisi kohta tuossa, niin voisi tuon kokeilla kierrettä tehdä tuon. Kierteen tehdä tuota. Pitäisikö se ottaa tuohon lähemmäs? No kyllä. Tai kuvaamaan tuota. Katsotaanpa onnistuuko se. Nythän se ei tietenkään. Pitäisikö ottaa tuota. Minä en pysty tuolla, kun ei ole tuota. Pitäis ottaa vaikka tuolta. Joo, katsotaan onnistuuko se. Katsotaanpa lähteekö se siihen. Joo, olisi saanut olla tuota. Mä katson vähän tuota, pyöristän tuota pieniä. Thank you.
Jotakin on nyt tässä vialla. Se on vaan tuo terä on kiinni. Aha. Eikö se mene tukkaan? No niin, tuonne siellä on semmoinen rasia tässä, että se tuota siihen kerveistä. Se on vähän jännän maukinen, tuo on parempi tuo puinen. Sieltä se tullaan niinku ulos naahana. Tässä se tuota, sillä lailla... Kummasta tehty? Se kerree tähän laatikkoon. Siellä on ottanut jo kaksi. Saahan tosiaan tuota. Ajattelin mennä tuohon otteen. Joo, ei se ihan nyt onnistunut tuo, mutta sinne päähän. Tuo puu oli vähän joten... Tässä onpas tuo isompi kieli.
Ollaanko sajet? Tuoreita lastuja on nyt. No niin. Kiitos. Ei pysy.